pikkusen aina jännittää outoa, tuntematonta konetta tästä hallista ajaa ulos, kun ei tiedä mitkä konepelit tuolla renkaiden alla on. Muutama semmoisen A-tikkaiden ylitteen on kyllä ajanut näissä. Aina kun päivän rassailee siinä. Ja tuollakin joku pulttipyssy on sillä. Oho. Ei. Joku paukku, mutta se varmaan oli vaan ketju. Kyllä ne huutais varmaan minulle jos. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Ei ole kauankaan, kun tuli se ajokonepika tehtyä, mutta nyt on vuorossa Pika 180 Moto. Tää on vähän sen nuorempi kone kuin se edellinen 98. Veikkaisin. Tai semmoista. Tässä on useamman päivän rassattu tätä ja nyt minäkin pehin saapumaan paikalle ja pitäisi se laittaa valmiiksi. Tähän laitetaan kaikki uusiksi. Sen verran nuori kone, että tässä on tuo parkkeri ollut. Siinä on parkkerin näyttö. Kuormameen hallinta totta kai on parkkerin kautta ollut. Tässä on venttiili. Tämä on jo ihan parkkeriventtiilillä tehty. Pikoissa oli siinä alkuvaiheessa niitä Pinomäen omia venttiileitä, niin kuin siinä ajokoneessakin, joka video oli just tuossa vähän aikaa sitten tehty. Niin vanhemmissa pikoissa niitä Pinomäen omilla venttiileitä, mutta sitten jossakin vaiheessa ovat siirtyneet parkkeriin ja tässä on sellainen. Mittalaitteena oli Motomit. Ja se nyt on vaihdettu ja tämä kone ilmeisesti on ollut seissyt 10 vuotta ihan käyttämättömänä, että täällä nyt laitetaan kaikki, eikä ole oikein tietoa, että mitä täällä vastaan tulee. Minäkään en ole vielä edes ensimmäistä kertaa tämän koneen hytissäkin on tässä vasta. Kahvat on jo Lauri lyönyt kiinni. Minua tietenkin kiinnostaa muun muassa kierrokset. Olisiko työkierrokset tuossa nupikassa vai onko se sammutus? Toivottavasti työkierrokset. En tiedä, onko kierrokset ohjattu parkkerin kautta vai ihan mekaanisesti. Pitänee katsoa tuota moottorin kyljestä, että meneekö sinne vaijereita vai mitä sinne menee. Ihan siisti sähkökeskus tässä on. On ne kyllä ihan siistejä koneita. Ikäisiksiin ja aikaisiksiin. Voisiko tää olla jo 2000-luvun puolta? Kyllähän nämä parkkerin boksit antaisi ymmärtää, että voisi olla suht uuskin kone. Aika hieno. Joo, ja Sunitin mittaajat ja kaikki. No, joka tapauksessa paljon tässä on tehtävää, kun kuormamme hallinta pitää tehdä ja sitten ajopuoli, lukot ja kaikki tällaiset jarrut. Ne pitää nostaa hytti ylös, että pääsee tänne käsiksi. Tässä vähän valoa. Tuossa on ajomoottori, toivon mukaan se on ihan siinä. Kun on motosta kyse, niin siellä ei välttämättä ole pumpun kulman sähköistä säätöä tuolle ajomoottorille. Tuolla on ajopumppu, tuossa näyttää olevan kelat. Yksi kela tonne ja toinen kela tuossa alempana, niin niillä konetta liikutetaan. Toisella puolella oli tuolla venttiilipalikka. Katsotaanpas ne kierroksen säätö suoraan tästä. No, tässä näin ollaan. Jakajapumpussa on kaasu on tuossa ja sitä ohjaa ihan vaijerit pelkästään. 2 vaijeria. No se oli just se vipu varmaan, mitä minä tuolla renkutin ylhäällä. Mutta ei siinä mitään sähköistä ole, jolla sitä ohjattaisi. Sähköinen sammutus on tuossa. Niin se on varmaan viritaavaimista ihan suoraan. Selkeätä hommaa. Ei tarvi siihen koskea sitten työkierroksiin. Se kelpaa meille. Joo, tällä puolella ei ole mikään, mikä meitä kiinnostaa. Täällä on jotain, mikä meitä kiinnostaa. Tämä venttiilipalikka. Siinä on nyt kaikki koneen nämä aputoiminnot, lukot, jarrut, runkolukko. Lasketaan se myös lukoiksi. Noitahan meidän pitää ohjata. Ja tässä toiselta puolta, kun näkee tämän ajomoottorin, niin tänne ei tosiaankaan mene mitään sähköä tähän moottoriin, niin emme siihen kosketa. Tossa on joku venttiili, joka todennäköisesti nyt voisi olla pumpun aktivointi. Siinä on vain pienet varttiset letkut ja letkut menee jonnekin tänne. Sukeltaa tänne muuhun järjestelmään.
Joo, tuohon noin linjaa. Todennäköisesti LS-linjaan. Työpumpun aktivointi, että moton päälle saadaan paine. Joo, tänne laitetaan oma purkkinsa, joka hoitaa nämä kaikki ohjaukset. Ja sitten mennään tonne kouraa asti. Siellä on jo paljon avattu. Vanhoja vekottimia on siinä nippuja on laatikossa ja täällä on menossa kovasti kaapelit kiinni. Täällä on paljon venttiileitä. Siinä on varmaan karsimateriä. Tuo saattaa olla tiltti. Siellä on joku kela. Näkyy tossa, olisiko se tiltin kelluntakela. Tässä, tuollakin näkyy, piuhat menee tonne väliin. Siellä on sähköiset paineensäätimet puristuspaineelle. Oho, mikäköhän tämä letkuu? Sahan laippa ulos. Onko ne kaikki? Missäs syöttö ja saha? Ne nyt ottaa eniten öljyä, niin ne on todennäköisesti täällä alkupäässä. Todennäköisesti tuo on saha ja voisiko tuo olla syötöaktivointi? Vähän hassun näköinen, mutta on se nyt mahdollista. Pitää tutustua siihen. Ja sitten näitä on hirveästi. Siinä on rotaattori, ei tuu täältä. Mut sitten mikäköhän tämä on? Tässä on semmoinen hauska sylinteri tässä etuterän ottavuuden säätö. Vautsi, näin. Hetkinen, ei kun se on kun se on ihan hitsattu kiinni. Joo. Siinä joskus on ollut tommonen ottavuuden säätö, mutta se on vedetty kyllä. Tuo sylinteri ei tuo mäntä ei tuosta kyllä enää ulos tule. No, nyt puhelin soi. Nyt minä alan rassaamaan, niin palataan kohta asiaan. No niin. Kokeillaan ajaa kone ulos. Päivä se siinä rattosasti menee tässä säätäessä. Vikoja etsiskeli ja saatiin kyllä kaikki muut toimimaan, paitsi paksuusanturista tulee ihan mitä puppuu. Niin katsotaan miten tää lähtee. Ei tää lähe. Voi. Akut loppu. Niin kyllä ne teki sen tuossa jo aikaisemminkin, mutta olisi voinut kuvitella, että kun sen verta pitkään piettiin tuossa virroissa, että se olisi edes pikkusen tuon virta, mutta taitaa olla aika kuolleet akut. Ei se mitään. Niitähän saa kaupasta. No niin. Kyllä lähti. Sitten herätetään tuo laturihenki. Aika korkealla. No niin. Nyt se lähti. Sitten. Liikkeitä ei ole vielä oikein säädettykään, niin yritän saada järkevästi tuo koura tosta ilmaa puomi pitkänä ja aletaan tuossa vähän vakiokierrokset, miten tää toimii tää. Hei, ei oo muuten kokeiltu kierroslukua, moottorin kierrosanturia. Taajuus. Joo, sehän lukee oikein hyvin. Säädetäänpä se nyt muuten. Mitä se isäntä huutelee sieltä? Toimiiks tää? Noin, siinä on tyhjäkäyntikierrokset, niin 1200 tulee sieltä ja täysillä kierroksia semmonen 3000. 1200, ei kun 3000 yläraja, alaraja 1200. 0 sento oli 1200, tuo riittää meille. Noin. Otetaan edes pienet kierrokset tonne ja sitten valoja päälle. Puumi suoraksi ja kokeillaan miten tää liikkuu. Suuntavaihto tosta kahvan vierestä ja nyt pitäisi jarrujen aueta ja lähtee konekin liikkumaan. Höp! Mites? Kääntö. Aha, sitä ei ole yhtään säädetty. Me ollaan tuossa seinässä. Pikkusen pitää säätää sitä, että joo. Varmaan tuokin tonne toimalle. No
meni vähän liikaakin. Noin. Ja sitten maksiminopeuksia vähän rajoitan, niin nyt se varmaan... Kai ne huutaa jotain tuosta ulkona, jos jotain meinaa mennä rikki. Tietokone on hytissä, niin ei mitään pahaa voi kai mennä rikki. Jos osutaan tuohon oviaukkoon. Pikkusen aina jännittää outoa, tuntematonta konetta tästä hallista ajaa ulos, kun ei tiedä mitkä konepelit tuolla renkaiden alla on. Muutama semmoisen A-tikkaiden ylitteen on kyllä ajanut näissä. Aina kun päivän rassailee siinä. Ja tuollakin joku pulttipyssy on sillä. Oho. Ei. Joku paukku, mutta se varmaan oli vaan ketju. Kyllä ne huutais varmaan minulle, jos jotain pahaa jäisi alle. Onkohan meillä mitään testipuita täällä pihassa? Voi olla, ettei oo. Sitten pitää huomenna tulla jatkamaan testata. Tai otetaanpas tuo kuormaaja tuolta nyt eka vähän lähemmäs. Jatkettakaan en oo vielä edes kokeillut. Ilmeisesti tämä kone seissyt 10 vuotta paikoillaan, niin nyt kun vähän sitä liikuttaa, niin joka paikka vuotaa öljyä. Enemmän voitaisiin laittaa virtaa. Tää on varmaan hidas puoli, mutta sehän toimii aika hyvin. Näitä on kovat kiihtyvyysrampit ja hidastuvuusrampit ajoon, ne on tärkeät. Oikeastaan vieläkin pehmeämmät. Nyt se on aika kiva. Se voi olla, ettei motossa tarvii yhtään sen kummosempaa tehdä, että nämä on yleensä aika helppoja ajaa. Näkyykö sieltä kamerasta mitään? Melkein tekis mieli sanoa, että kommentoikaa, jos se ei näy, mutta se ei valitettavasti auta. Jatke. Katsotaanpas. Pitää vähän laittaa kierroksia tähän vekottimeen. Hetkinen. Otetaan eka vaikka tuo kuorma ja... tuo kelkka, miksi sitä kutsuiskaan. Se... kelkka. Vasen kahva. Järjestelmäasetukset. Kelkka. Nyt uskaltaa vähän paremmin näitä naputella täällä, kun ollaan poissa hallista, niin jos tulee joku tyhmä lepsahdus tehtyä, niin ei heti ole seinässä. Oi! Ainakin hyvinkin paljon kiihtyvyysrampia tarvitaan. Ja otetaan tuota maksimivirrat ihan rauhalliseksi tuohon noin ja sitten voidaan kokeilla. Eikä sitä tarvi noinkaan paljon olla vauhtia. Otetaan vähän pois. Vieläkin voi ottaa vähän pois. 6.4 ja 6.4. Noin. Sitten katsotaan vaikka kääntö. Käännön jarru ilmeisesti on pois päältä, kun nostoon tarvitaan, tai siis laskuun tarvitaan vähän vauhtia lisää. Noin. Ylöspäin ei tarvii ihan noin paljon. Joo, kääntö. Semmoisen isäntälinjan hakkuisiin varsin sopiva. Ja vauhtiahan saa tuosta näytöitä lisää sit kun haluaa, mutta hyvähän se on laittaa semmonen niinku rauhallinen tällä alkuun, niin ei tuu yllätyksiä. Siirto. Oi kauhistus! Siellä oli vauhtia ainakin riittävästi. Otetaanpas sieltä pois. No satasessahan ne täällä olikin. Lähtee aika rajusti nousemaan tuo vauhti, kun 500 mAh on varsin tämmönen rauhallinen ja 800 se jo lensi. Kyllä vähän sen näkyy se, että kone on 10 vuotta ollut käyttämättömänä, niin ei meinaa herätä tuo. Mulla ei ole minkäänlaisia ramppeja täällä, mutta pitkä viive on tossa, että lähtee liikkeelle. No, eiköhän se jouhinnut siitä, kun se... Tai en kyllä tiedä hydrauliasennuksestakaan mitään, en uskalla sanoa mitään, mistä viive johtuu. Se on hydraulinen asia. Sitten katsotaan rotaattori.
Sen mä uskaisin jo vähän tuolla säädellä sitä sisällä. Siinäkin on muuten sama viivi. No niin, nyt se niinku suurin piirtein on semmonen, että sitä uskaltaa vähän ajella tässä. Sitten katsotaan tuo koura. Ei, meillä ei ole virtoja vielä puomin päässä ollenkaan. No. Joo. Tiltti toimii. Kellunta toimii. Sahat pelittää. Aika lyhyt laitto. Syöttörullat. Toimii. Toimiikohan ne oikeaan suuntaan? Kuitu. Lehti. Mänty. Kuusi. Lehti. Energia. Ei, väärään suuntaan pyöri. Ne pitää vaihtaa. Elikkä oikea kahvaa. Sieltä pitää tuo alin nappula kääntää. Oliko se tuo? Ja sitten kun otetaan vähän niinku puusta kiinni ja aloittaa syöttämään, nyt se menee oikeaan suuntaan. Hyvä. Mutta nythän me ei tiedä mitään kalibrointimittoja. Tai oi kun kone meinaa hyytyä, kun tekee montaa liikettä. Jos me pystyttäisiin joku puu ottamaan, pitää vähän varovasti testata tuota, kun ei ole mitään venttiilikoppaa tuo. Itse asiassa tässä koneessa oli joskus, siis aikoinaan jo tehty yksi järjestelmäpäivitys, että alun perin tässä on ollut sama vanha kunnon Salamadata-purkki, olkoonkin että eri nimellä kulkio, mutta sama Salamadata on ollut tässäkin tää ajo-ohjauksessa ja kuormamme-ohjauksessa IPS-laatikot. Ne oli jo poistettu täältä ja Parkerin järjestelmä laitettu tilalle ja nyt laitetaan jo kolmatta järjestelmää. Ui. Ei, hetkinen. Ohjaus vaihtaa suuntaansa tosta suuntakatkaisijan mukaan. Sitä me ei tietenkään haluta, kun me halutaan tätä penkki vaihtaa sen. Mihinkäs mä olin sen tänne laittanut? Käyttöön ottanut ajolta, niin yksi suunta, noin. Katsotaan nyt. Käänty. Nyt ei suunta enää kääntynyt, nyt se on hyvä. Kyllä se alkaa kuulostaa siitä, että tää jotain tekee tää kone. Hienoa, kyllä tää tästä saadaan pelittämään. Mun pitää kysellä tuosta isänniltä, että saadaanko me testipuita tälle iltaan vai pitääkö kone ajaa jonnekin kauemmas, että päästään kalibroimaan pituus- ja paksuusanturiin, mutta kyllähän tämä näyttäisi toimivan. Tulkaapas tänne sieltä. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Pitäkähän toisistanne huolta.